Rick. Morjesta pöytää, Metsi on Johe. Ja tässä on viime aikoina päässyt tekemään aika paljon tämmöisiä niin kuin lyhyt videoita. Tämmöisiä niin kuin 6 sekunnista vaikka 15 sekuntiin pituisia lyhyt videoita. Yleensä näiden lyhyt videoiden pointti on siis se, että asiakkaat haluaa laittaa niitä vaikka Instagram-storiin tai TikTokiin tai Instagram-feediin tai Facebookiin tai mikä ikinä se käyttötarkoitus onkaan, mutta tämmöisten lyhyt videoiden tarve viime aikoina on ollut aika suuri. Okei, ja tämä ei jää vielä tähän, eli yleensä kun teen tällaisen niin kuin lyhyt videon, ensin leikkaan tavallaan sen niin kuin vaakavideon, eli 16:9 kuvasuhteella, you know. Ja sitten tämän vaakavideon pohjalta pitää yleensä tehdä sitten niin kuin eri videokuvakokoja. Eli puhutaan siis vaikka pystyvideosta, neliövideosta ja vaikka 4:5 videosta. Siinä on nuo tyypillisimmät videokuvakoot. Eli näillä videoilla on siis käytännössä eri resoluutio. Ja tosiaan sitten näitä eri videokuvakokoja on tarkoitus käyttää sitten niin kuin eri tarkoituksissa eri somealustoilla. You know, niin siitä syystä, koska näitä lyhyt videoita on tehnyt tässä viimeisen parin vuoden aikana niin tosi paljon, niin ajattelin jakaa täällä YouTube-kanavalla vähän ajatuksia näiden tämmöisten lyhyt videoiden tekemisestä ja nimenomaan niin kuin siitä, että mitenkä tavallaan Adobe Premieressä tehdään nuo eri videokuvakoot, eli se pystyvideo, neliövideo ja 4:5 video, niin mitenkä tavallaan niitä eri videokuvakokoja kannattaisi tuolla Premieressä tehdä. Meillä on täällä valmiina tämmönen vaakavideo 16:9 kuvasuhteella. Tää on tämmönen 15 sekunnin mittainen simppeli automainos. Tässä näin. Autolla ajetaan, vähän dronekuvaa ja sun muuta. Niin tämän videon pohjalta, tämän vaakavideon pohjalta, tää on meillä täällä valmiina, niin mitenkä nyt tämän videon pohjalta kannattaisi tehdä ne eri videokuvakoot? Siinä on oikeastaan niinku tän tutoriaalin pääpointti. Tän tutoriaalin alkupuolisko menee siihen, että mä niinku käyn läpi tän systeemin, esittelen tän systeemin ja kerron ajatuksia tästä, että mitenkä mä oon näitä lyhyt videoita eri videokuvakokoja täällä Premieressä tehnyt. Ja sitten tutoriaalin loppupuoliskolla niin me sitten käytännössä tehdään nuo eri videokuvakoot. All Sprite, eli sellaisia juttuja suurin piirtein tulossa tässä videossa. Jos oot aloittelija tämän Adobe Premieren kanssa, mitä me tässä käytetään, niin katsele ihmeessä, tältä kanavalta löytyy Adobe Premieren perusteet video. Ja toki muitakin Adobe Premiere tutoriaaleja, niin katsele niitä videoita, jos et tiedä vielä ihan hirveästi tämän Premieren käytöstä. Yes, muista myös aina tutkia ja katsoa näiden videoiden alapuolelta kuvausteksti. Sieltä löytyy tärkeitä linkkejä, tärkeitä infoa liittyen aina näihin tutoriaaleihin. Muun muassa löydät sieltä kuvaustekstistä linkit näihin materiaaleihin, mitä me käytetään tässä tutoriaalissa, että jos sä haluat nää samat matskut ladata sinne omalle koneelle, niin tsekkaa se kuvausteksti. Mutta eipä mitään, lähdetään juttelemaan tästä aiheesta ja muista tykätä tästä videosta, jos opit jotakin uutta ja laita mulle jotain kommenttia ja pistä myös Metsin YouTube-kanava tilaukseen. Kiitoksia. No niin, ollaan täällä Premieressä ja tässä nyt mulla on auki tämmönen hyvin simppeli kohtaus, hyvin simppeli video, editti, eli käytin ehkä noin 10 minuuttia aikaa tähän editoimiseen, latasin nämä videot Pexelsistä ilmaiseksi. Mutta joo, kyseessä on tämmönen automainos. Eli eka on tämmönen drone-klippi, sitten on tämmönen ajokuva maasta, missä näkyy vähän rengasta, ja ajokuvaa sisältä päin, ja itse asiassa 2 klippiä tuolta, ja sitten on tämmönen niinku drone-klippi, auto ajaa tuolla rannikolla. Tästä videosta, tästä editistä, mikä tässä nyt on, niin olisi tarkoitus lähteä tekemään nyt niitä eri niin kuin resoluutioita, eri versioita, eri videokuvakokoja. Katsotaan nyt semmoinen niin kuin keino kautta tapa, millä tavalla mä oon itse niin kuin tehnyt näitä eri versioita nyt niin kuin jostakin videosta, mistä tahansa videosta periaatteessa. Tässä on nyt niin kuin tämä pääeditti. Ja yleensä ainakin itse editoin tämän niin kuin vaakavideon ensimmäisenä, koska yleensä aina
kuvaan niin kuin vaakaan, minkä tahansa videoprojektiin. Ja sitten niin kuin sen vaakavideon pohjalta tehdään oikeastaan ne muut niin kuin versiot, eri resoluutiot. Eli tämä on nyt tämä vaakavideo. Ja sitten siitä pitäisi tehdä nyt vaikka, avataan tuosta pystyvideo. Elikkä tuolla näet, että tämä on niin kuin pystyvideo. Sen resoluutio on 1080x1920. Okei. Sitten täällä on 1:1 video, eli neliövideo. Ja sen resoluutio on 1080x1080. Ja sitten on myös 4:5 video. Tässä näin. Ja sen resoluutio on 1080x1350. Nämä resoluutiot oppii muistamaan ulkoa, kun tarpeeksi monta kertaa sä teet nämä videot, niin kyllä niinku alkaa tulemaan kuin kaupan hyllytä nämä resoluutiot. Mutta anyways, esittelen vähän tätä systeemiä tässä. Eli täällä tosiaan, jos katsot tarkkaan, niin täällä on 5 eri niinku kohtausta. Eli 5 eri sequenssia niinku näitä lyhyitä tai näitä eri resoluutioita varten. Eli jokaiselle resoluutiolle on oma kohtaus. Okei. Pystyvideolle oma, neliövideolle oma, 4:5 videolle oma ja vielä tälle vaakavideollekin niin kuin oma kohtaus. Miksi? No, koska kun sä teet nämä tällä tavalla, niin sun on paljon nopeampaa oikeastaan tulostaa, exportata näitä videoita sitten täältä Premierestä ulos. Kun sä teet nämä niin kuin eri kohtauksiin, nämä eri resoluutiot, niin sitten sun tarvii enää tässä tyyliin tehdä näin, että valitset nämä videot, mitkä haluat niin kuin exportata täältä Premierestä ulos, painat hiiren oikealla ja tuosta Export Media, niin sit sä niin kuin pystyt käytännössä kerralla tulostamaan nämä kaikki eri resoluutiot täältä Premierestä ulos. Okei, plus myös sen takia, että pysyt itse paljon paremmin kartalla siitä, että mitä eri resoluutioita sulla on mistäkin videosta. Täältä sä voit tosiaan niin kuin lukea näistä kohtauksien nimistä, että tuolla on minun 4:1 video ja tuolla on 4:5 video ja tuossa on pystyvideo ja niin poispäin. Ja tästä nimeämisestä puheen ollen, niin kannattaa ehdottomasti nimetä aina nämä kohtaukset niin kuin jollakin tavalla järkevästi, mikä nyt sulle olisi niin kuin ominaista. Tai minkä keinon niin kuin ikinä keksitkään tuohon nimeämiseen, niin käytä sitä. Mutta käytä jotakin keinoa, koska kun sulle tulee näitä niin kuin eri resoluutioita, eri versioita tänne tosi paljon, niin jos sä et näitä nimeä, niin voin vaikka taata, että et jossain kohtaa pysy enää kartalla, että mikä versio on nyt mikäkin, tai mikä kohtaus näistä niin kuin tarkoittaa mitäkin niin kuin versiota. Mullakin tässä keväällä on ollut yksi semmoinen projekti, mistä ollaan päästy tekemään niin varmaan 20 eri niin kuin versiota. Mukaan lukien totta kai niin kuin nämä eri resoluutiot, mutta anyways, näitä kohtauksia oli niin kuin siinä projektissa niin kuin tosi pitkä lista. Ja jos mä en niin kuin nimeäisi niitä kohtauksia hyvin, tai mielestäni hyvin, niin en mä ainakaan niin kuin pysyisi kärryillä enää kohta, että missä mennään, että mikä kohtaus on mikäkin versio ja niin poispäin. You know. Itse yleensä nimeän nämä kohtaukset samalla tyylillä usein, eli ekana on totta kai niin kuin projektin nimi, sitten saattaa olla päivämäärä ja sitten yleensä täällä lopussa on niin kuin tämä resoluutio ja kuvasuhde. Ja sitten saattaa vielä lukea vaikka, että versio 1 tai versio 2 tai 3 tai whatever. Mutta niin kuin, suunnilleen tähän tyyliin mä oon itse tottunut niin kuin, nimeämään näitä kohtauksia. Totta kai sä näet nämä kohtausten niin kuin, resoluutiot täältä sivustakin, mutta itse ainakin nimeän tosiaan nämä kohtaukset. Mennään eteenpäin, eli käydään vähän läpi tätä systeemiä, että mikä mulla on täällä niin kuin ollut ajatuksena, kun näitä eri versioita teen, ja sitten tehdään ihan niin kuin käytännössä muutama ainakin tämmöinen eri video, koko videoversio. Jos lähdetään tästä liikkeelle, että täällä on tosiaan tämä niin kuin, ikään kuin tämä pääeditti, tämä pohjaeditti, olen nimennyt sen tommoseksi niin kuin base-kohtaukseksi,
koska se on mun mielestä niin kuin se niin kuin pohja, minkä pohjalta tehdään nämä muut versiot. Okei? Eli täältä kohtauksesta löytyy nämä niin kuin sekä musiikit, oikeat nämä musiikkiraidat, ja sitten myöskin nämä niin kuin videoklipit. Okei? Mutta sitten kun mennään näihin niin kuin muihin kohtauksiin sisälle, vaikka otetaan pystyvideo, niin siellä onkin sitten tämmönen niinku vihreä klippijono täällä. Elikkä ei ole ollenkaan niitä varsinaisia niinku videoklippejä täällä tämän kohtauksen sisällä tässä pystyvideossa. Ainoastaan mikä ero täällä on, niin täällä on tuo tekstileijeri tuolla noin. Oho, tuonne on jäänyt päälle tuo tänne tämä teksti, niin otetaanpa se pois. Elikkä, no niin, täällä on tämä pystyvideo ja sen teksti. Okei. Sitten mennään vaikka neliövideota katsomaan, niin täällä on samanlainen vihreitä pötkylöitä täällä näin, ja sitten ainoana erona niin on tämä tekstileijeri. Tuolla noin. Sitten 4:5 video, niin siellä sama homma. Täältäkään kohtauksesta ei löydy niitä niin kuin varsinaisia videoklippejä, vaan löytyy tosiaan tämmönen asia. Ja sitten tekstileijeri. Ja jos nyt ihmettelet siellä, että mitä ihmettä täällä oikein tapahtuu, miksi näin, niin yritän selventää. Elikkä jos tutkitaan tarkemmin, että mikä niin kuin tämä on, mitä nämä klipit oikein on, niin tämä on itse asiassa tämä niin kuin base-kohtaus. Tuolla noin, pikku brändillä lukee. Base-kohtaus. Elikkä mä oon tuonut ton niin kuin base-kohtauksen näihin muihin kohtauksiin niin kuin ikään kuin sisälle. Ja jos mä kaksoisklikkaan tästä näin, tästä base-kohtauksesta, minkä mä oon tänne tuonut, niin mä pääsen tänne base-kohtaukseen niin kuin sisälle ikään kuin. Ja muokkaamaan sitten näitä niin kuin varsinaisia videoklippejä, mitä täällä base-kohtauksessa on. Ja näissä kaikissa eri versioissa on tosiaan tämä niin kuin sama juttu. Elikkä jos mä klikkaan täältä näin, tuosta noin, niin mä pääsen niin kuin aina tänne niin kuin base-kohtaukseen takaisin, ja sitten mä pääsen muokkaamaan näitä varsinaisia videoklippejä. Okei, no miksi näin? Miksi mä oon vienyt näihin muihin kohtauksiin, niin tämän, itse asiassa tämän niin kuin base-kohtauksen tänne sisälle? No sen takia, että jos minä tiedän, että tämä video on editoinnin osalta nyt niin kuin valmis, okei, eli tämä video on nyt editoitu valmiiksi ja se on hyväksytty asiakkaalla ja that's it, se on valmis. Mutta sitten sitä täytyy tehdä näitä niin kuin eri resoluutioilla olevia versioita. Niin, minä teen tosiaan aina näin. Mutta mikä hyöty siitä on, että mä teen aina näin, niin on se, että jos nyt asiakas sitten kuitenkin toivoo sulta vielä, että no hei, tehdäänpäs tähän videoon tai näihin kaikkiin videoihin nyt joku muutos. Vaikka vaihdetaan sieltä tämä videoklippi, vaihdetaan kaikista näistä videoista pois, vaihdetaan siihen joku tilalle tai vaihdetaan joku toinen musiikkiraita. Okei, joku tämmönen niinku simppeli muutos. Niin nyt kun sä oot tehnyt nämä muut versiot tästä pääfilkasta tällä tavalla, että sä oot tuonut näihin muihin versioihin aina tämän saman base-kohtauksen, niin nyt mun ei tarvi käydä tekemässä sitä yhtä simppeliä muutosta kuin niinku yhteen paikkaan, eli tänne base-kohtaukseen. Jos mä haluan vaikka päivittää tämän videoklipin värejä, täältä näin, tehdään tänne joku simppeli muutos, että nähdään. Muutetaan ihan överiksi nämä värit nytte. Mut anyways, tein tonne tommosen niin kuin värimuutoksen. Niin nyt tämä värimuutos, se päivittyy yhdellä kertaa näihin kaikkiin eri versioihin. Okei? Nyt jos mä menen katsomaan vaikka tänne pystyvideoon tätä videoklippiä, niin nähdään, että sen värit on päivittynyt tänne pystyversioon. Mennäänpäs katsomaan neliövideota tänne näin, niin täällä on tosiaan muuttunut nuo värit ja on myös täällä 4:5 videossa muuttunut nuo värit. Elikkä mä muutin ton videon värejä yhdestä paikasta. Täältä näin. Ja se muutti nuo värit kerralla kaikkiin noihin versioihin. Toivottavasti pysyt kärryillä. Tehdään tää kohta niinku käytännössä, niin
näet käytännön kautta tämän homman. Mutta tota, sama pätisi, että jos mä vaihtaisin tämän musiikin tänne bass-kohtaukseen, niin sitten se musiikki päivittyisi näihin kaikkiin kohtauksiin kerralla. Mikä kätevöittää ainakin niin kuin siinä vaiheessa tosi tosi paljon juttuja, jos tota, näitä versioita sun täytyy tehdä niin kuin monta kymmentä. Okei, no yleensä yhdestä tämmöisestä videosta nyt ei tarvitse tehdä kuin nämä, tyypillisesti nämä neljä videokokoa, mutta anyways, jos sä et tekisi tätä systeemiä tällä tavalla, niin sit sä joutuisit käymään päivittämässä ton musiikin ja ton värimuutoksen, niin tosiaan kaikkiin näihin eri versioihin. Mikä ainakin mulla jossain kohtaa tuntui siltä, että pakkohan tähän nyt on niinku keksiä joku toinen ratkaisu kuin se, että mä käyn näitä päivittelemässä niin kuin näihin versioihin aina. Tämmöisiä niin kuin pieniä muutoksia siellä täällä, niin sit mä joudun käydä tekemässä se aina kaikkiin näihin versioihin. Mutta kun mä teen nämä videokoot, videoversiot tällä tavalla, niin tosiaan mun tarvitsee käydä muuttamassa vaan tänne base-kohtaukseen sitten niin kuin näitä asioita, tekemässä päivityksiä tähän videoon, niin tänne base-kohtaukseen. Ainut juttu, mikä täytyy aina ottaa huomioon näissä, kun tekee näitä eri versioita, ja mikä saattaa tuottaa semmoista just tämmöistä niin kuin pientä lisäduunia sulle, niin on se, että jos näissä videoissa on jotain niin kuin tekstejä. Eli näissäkin videoissa on kaikissa täällä lopussa joku tämmönen ihan sama, mitenkä simppeli teksti se on, mutta jos siellä on jotakin tekstiä, niin sun hyvin suurella todennäköisyydellä täytyy käydä muuttamassa se teksti kaikkiin näihin eri versioihin. Elikkä sen takia näissäkin niinku kohtauksissa on sisällä tosiaan tämä base-kohtaus, mutta aina erikseen sitten niinku tämä niinku tekstileijeri täällä. Uusi eeppinen auto, 4:5 videossa base-kohtaus ja tekstileijeri, uusi eeppinen auto ja pystyvideo, base-kohtaus ja tekstileijeri. Koska niinku näet, niin tämä teksti sitten riippuen tuosta videoresoluutiosta, niin saattaa näyttää hyvinkin erilaiselta. Eli se tekstileijeri, minkä sä saattaisit laittaa tänne base-kohtaukseen, niin se ei niinku pädekään sitten niinku näihin muihin resoluutioihin. Jos on esimerkiksi tämmönen teksti tässä näin, niin eihän se niinku mene millään tähän pystyvideoon sitten. Mutta joo, tähän niinku tekstihommaan niin en oo keksinyt vielä niinku semmoista yhtä automaattista ratkaisua, että jos mä teen tänne base-kohtaukseen tämän tekstin, niin se jotenkin maagisesti sitten niinku muuttuisi kaikkiin näihin eri resoluutioihin niinku jotenkin sopivaksi. Niin en ole keksinyt semmoista ratkaisua vielä, että jos esimerkiksi sulla on siellä joku todella hyvä idea niinku tähän, että mitenkä tuosta tekstihommasta saisi semmoisen niinku suht automaattisen, niin kirjoita ihmeessä alapuolelle kommenttia. Otan itse uutta tietoa vastaan kyllä. Jos sulla on tarvetta ostaa näitä Adoben tuotteita, niin käytä ihmeessä siihen ostamiseen noita linkkejä, mitä löytyy tuolta kuvaustekstistä. Koska jos sä päädyt ostamaan jonkun vaikka Photoshopin noiden linkkien kautta, niin mä saan siitä semmoisen välityspalkkion siitä ostotapahtumasta. Se ei maksa sulle mitään ekstraa, mutta pystyt sillä tavalla tukemaan esimerkiksi tätä mun YouTubettamista täällä näin. Todella iso kiitos tämmöisistä tilanteista. Jos oot oppinut jotakin uutta kenties tästä videosta jo, niin muista tykätä tästä videosta, jätä mulle kommenttia ja pistä myös mun YouTube-kanava tilaukseen. Kiitoksia. No niin, ja lähdetäänpä seuraavaksi tekemään ihan niinku käytännössä tätä hommaa. Eli katsotaan läpi, että mitenkä noi versiot tehdään ja minkälaisia juttuja siinä tulee vastaan. Jes, eli suletaanpas nyt kaikki nää niinku versiot täältä kiinni. Me niin kun lähdetään tekemään tätä juttua tässä näin, niin mä myös voisin piilottaa toistaiseksi näkyvistä noi versiot täältä näin, niin ei niin kun sotke. Elikkä laitan ne tuonne kansioon piiloon, niin tavallaan lähdetään tästä niin kun base-kohtauksesta liikkeelle. Että kuvitellaan, että sulla on siellä nyt semmoinen tilanne, että oot saanut editoitua videon, jonka pohjalta sun on tehtävä sitten niinku näitä eri versioita. Niin, lähdetäänpä tekemään. Eli täällä base-kohtauksessa tosiaan on nyt nämä musiikit sekä nämä varsinaiset videoklipit. Ainut, mikä täältä base-kohtauksesta niinku puuttuu, niin on se lopputeksti. Tai onhan tuolla tuo leijeri, mutta se on nyt pois niinku näkyvistä. Koska niinku näit äsken, niin jos se on täällä base-kohtauksessa näkyvissä, niin sit se on myös näkyvissä niissä kaikissa muissakin versioissa, mikä ei välttämättä näytä sitten ehkä niin hyvältä
niin minä ainakin otan sen nämä mahdolliset tekstit pois aina näkyvistä sitten niin kuin näistä base-kohtauksista. All right, mutta lähdetään tekemään näitä eri versioita, ja jos otetaan ekaksi versioksi vaikka se pystyvideo. Eli asiakas on toivonut sulta, että haluaa Instagram-storiin pystyvideo. Jes, tullaan tänne, täällä on tämä kohtaus, niin otetaanpas tosta kopio, eli ei muuta kuin duplicate. Näin. Ja heti mennään tänne nimeen koskemaan, eli laitetaanpas tänne 9:16. Ja vaihdetaan itse asiassa nämä numerot täältä niin toisinpäin vaan, koska tuo resoluutio on pystyvideoilla, niin on 1080x1920. Ja kuvasuhde on 9:16. You know. Ja nyt jos me avataan tämä kohtaus, eli kaksoisklikataan siitä, niin se tosiaan teki niin kuin kopion tästä kohtauksesta. Teki suoran kopion niin kuin tähän näin. Eli sinne kopioitu kaikki nämä niin kuin videoklipit ja musiikit ja myöskin tämä tekstileiri kopioitu tänne mukana. Ja tämähän on edelleen tämmönen niin kuin vaakavideo, eikö vaan? Elikkä meihän pitää käydä muuttamassa tämä niin kuin resoluutio tänne kohtauksen asetuksiin niin kuin oikeesti. Elikkä sequence settings. Tänne näin. Niin täällähän meillä on edelleen niin kuin frame size on 1920 ja 1080. Niin vaihdetaanpas nämä päikseen. Elikkä 1980 ja 1920, niin nyt tämä menee vasta niinku oikein, eli painetaan OK, ja nyt se kysyy tämmöisen kysymyksen, mihin voit painaa, että OK. niin, nyt tämä kohtaus vasta muuttuu pystyvideoksi, niin kuin näkyy. Tämä kohtaus on pystyssä, siellä on ylä- ja alalaidassa vähän mustaa, ja keskellä toi meidän video. Okei. Mutta niin kuin tuossa aikaisemmin vähän juteltiin, niin näihin muihin versioihin me ei tarvita näitä alkuperäisiä klippejä, vaan me tuodaan se niinku base-kohtaus tänne kohtaukseen sisälle. Elikkä mä voin periaatteessa poistaa noi kaikki leirit täältä. Näin. Ja tuodaanpa se base-kohtaus tänne. Elikkä mennään tänne projekti-ikkunaan ja täältä näin raahataan tämä meidän base-kohtaus tänne. Ja keep existing settings. Tuosta noin. Ja nyt se on ton mittainen, mut mehän tehdään siitä oikean mittainen tänne. Ja nyt jos me katsotaan tää meidän filmi, niin nähdäänkin, että jahas, siellä on nyt se meidän editoima video, mutta se on nyt vaan tässä base-kohtauksen muodossa, täällä pystyvideokohtauksen sisällä. Mutta anyways, se on niinku se sama video tuossa pyörii. Okei, jatketaan tästä ihan just, mutta näytän nyt täältä vielä toiseen kertaan sen, että jos minä nyt teen tänne base-kohtaukseen mitä tahansa päivityksiä, vaikka tämän videon värejä tässä muutan, näin teen vaikka tosi kylmän tästä niinku kädet ratilla videosta, mennäänpä tänne ja katsotaan, niin se sama juttu on niinku päivittynyt. Sama muutos on päivittynyt tänne kohtaukseen, mikä on just se asia, mitä me niinku tässä haetaan. Okei, no, mitäs nyt sitten, kun tuotiin tosiaan tämä base-kohtaus tänne, mutta se näyttää tältä. Tämähän on aika pienenä tämä niinku itse video täällä niinku pystyvideossa. Mitäs näille tehdään? No, näitä täytyy luonnollisesti skaalata isommaksi. Elikkä nyt, jos tämän base-kohtauksen skaala on 56, ja me skaalataan sitä niin isoksi, kunnes se täyttää ton niin kuin kohtaukseen. Näin. Elikkä nyt tämä niin kuin video vasta täyttää ikään kuin ton kohtauksen pinta-alan. Eli jouduttiin niin kuin skaalaamaan sitä videota tai tuota kohtausta niin kuin isommaksi. Tää on aina valitettavaa, mutta totta näissä hommissa, kun tehdään näitä eri videokokoja. Joutuu aina niin kuin vähän skaalailemaan näitä videoita pienemmäksi tai isommaksi. Ja siinä rytäkässä saattaa pikkasen niin kuin videoresoluutio ikään kuin hajota, mutta tää on vähän niin kuin pakko tehdä. Ei sille niin kuin maha oikeastaan mitään. Okei, no mitäs nyt sitten?
No nyt tässä on niinku semmoista hienosäätöduunia, että monestikaan kun esimerkiksi tämmöisen pystyvideon tähän skaalaa paikoilleen, niin monesti näitä yksittäisiä video niinku leikkauksia, mitä täälläkin on, niin joutuu niinku säätämään yksitellen vielä. Mutta miten ihmeessä sä oikeastaan niinku säädät näitä yksittäisiä leikkauksia nyt enää täällä pystyvideossa, kun me tuotiin tänne tää niinku yksi kohtaus? Niin mä oon toiminut näissä tilanteissa tällä tavalla, että mä saatan hakea täältä base-kohtauksesta itselleni itse asiassa nää niinku leikkaukset. Tänne näin. Näin. Minä tuon ne hetkeksi tänne. Näin. Nyt ne on tuossa päällä. Niin nyt mä pilkon tän base-kohtauksen näin moneen osaan, kun on mitä näitä leikkauksiakin on. Koska kun mä toin nämä klipit tähän päälle, niin mä näen tosta niinku paljon helpommin sen, että missä tän kohtauksen nämä leikkaukset on. Okei, ja nyt mä voin oikeastaan poistaa taas nämä klipit täältä. En mä niitä enää tarvi. Mut anyways, nyt mulla on tässä se mahdollisuus, että mä voin ottaa vaikka tosta niinku klipistä, klikata hiirellä ja nyt mennä tänne näin positioon ja muokata niinku tarvittaessa tän klipin niinku positiota tässä. Eli asemoida tätä vähän uudelleen, koska nää ei monestikaan tosiaan niinku mee yksi yhteen tänne näihin pystyvideoihin ja neliövideoihin nämä niinku leikkaukset. Vaan näitä joutuu pääsääntöisesti aina säätämään niinku yksitellen täällä. Esimerkiksi tämä näin, niin mä haluaisin, että toi nimenomaan tämä juttu täällä näkyy. Niin. Nyt mä voin säätää tota leikkausta tällä tavalla, tai niinku asemoida tätä klippiä täällä uudelleen. Samoin tämä, olenko tyytyväinen tähän viimeiseen leikkaukseen. Voisin sitäkin vähän siirrellä tässä näin. Okei. Näin, olenko tyytyväinen tuohon ensimmäiseen? En välttämättä. Voisin sitä siirtää vähän tuonne oikealle. Ehkä. Noin paljon. Jotenkin noin. Näin. Noin. Ehkä jotenkin näin. Klik. Yes. Hyvä. Noin. Nyt nämä klipit on mun mielestä paljon paremmin niinku asemoitu tähän pystyvideoon. Ja nämä klipit on myös niinku skaalattu oikeaan kokoon tässä näin. Että ne täyttää tämän pystyvideon niinku pinta-alaan tästä. Okei, toivottavasti pysyt kärryillä. No sitten ainut asia, mikä mun tosiaan täytyi tuoda tänne kohtaukseen, niin oli se niinku teksti. Tekstileijeri, ja sen mä voin käydä kopioimassa vaikka täältä base-kohtauksesta. Ja näpsin tuon sen tänne. Näin. Siellä on meidän uusi eeppinen auto. Mutta niinku tuossa aikaisemmin puhuttiin, niin näitä tekstejä joutuu säätämään usein vähän uudelleen. Eli jos mä haluan, että tämä teksti niinku näkyy isompana, niin mä joudun tulemaan tänne ja säätämään tätä fonttikokoa. Ja sitten ehkä tekemään jotenkin vaikka näin. Vaikka noin. Ja täältä vähän ton tekstin positiota säätämään. Ja nyt se näyttäisi niinku tolta. Uusi eeppinen auto. Mutta jos tää vaikuttaa tää teksti susta edelleenkin liian pieneltä, niin sitten ehkä joutuu tekemään jotenkin tällä tavalla. Pistää kolmelle riville tän tekstiin. Niin kuin jotenkin näin. Ja sitten sitä asemojaan tässä vähän uudelleen. Jotenkin noin. Mutta että, niin. Nyt vasta tuo teksti alkaa mun mielestä näyttää niin kuin, no ainakin se näyttää paljon paremmalta kuin se, että se olisi niin kuin näin pienenä täällä tuo teksti. Näitä tekstejä joutuu tosiaan säätämään näihin versioihin uudelleen. Voitais käydä muuttamassa muuten nää, tuo aika punainen tuo klippi, niin muutetaanpa sen nää värit ehkä takaisin näin. Ja samoin tää on aika sininen.
sitten vähän jopa lämpöisempi. Noin. Niin nyt nämä väripäivitykset päivittyy tänne pystyvideoonkin, mikä on erittäinkin toivottavaa. Kyllä. Yes. Juurikin tästä asiasta mä tykkään tässä systeemissä tosi paljon, että jos täytyy tehdä joku muutos näihin videoihin, niin käyn tekemässä sen pelkästään tänne base-kohtaukseen, mikä säästää minulta itseltäni työaikaa pitkässä juoksussa todella paljon. Alright, no sittenhän näiden loppujen niin kuin versioiden teko on suhteellisen helppoa. Eli sitten me otetaan, jos me halutaan tehdä vaikka neliövideo nyt, niin me otetaan vaan tästä pystyvideosta oikeastaan kopio, ei muuta kuin duplicate. Nimetään se uudelleen, huom. Neliövideo, kun mä sanoin äsken, ehkä. Kyllä. Elikkä 1080 kertaa 1080 ja yhden suhde yhteen on tuo kuvasuhde. Ja muistetaan käydä päivittämässä tuo resoluutio vielä tänne sequence settingseihin. Tänne näin. 1080. Yes. Ja ei muuta kuin OK ja OK. Noin. Avataan se kohtaus ja nyt meillä on tässä neliövideo, yhden suhde yhteen video, resoluutio. Ja meillä on täällä jo itse asiassa base-kohtaus tuotuna valmiiksi ja nämä leikkauksetkin tossa ja sitten tämä teksti on myös täällä. Ja jos me halutaan, niin me voidaan nyt tuohon tekstiin tehdä täällä muutoksia, eli tästä tekstistä voisi tehdä tässä resoluutiossa niin vaikka tällaisen. Että se onkin kahdella rivillä tuo teksti jotenkin noin ja sitten heivetään sitä vähän alemmas näin. Niin ollaan tuo tekstiasia oikeastaan korjattu tähän versioon. Hyvä. Sitten mitä meidän täytyy täällä vielä tehdä, niin on toki muokata näitä skaalauksia. Eli nyt me joudutaan taas tähän neliövideoon niin asemoimaan tätä videota vähän eri tavalla ja myöskin skaalailemaan, eli näin, skaalasin sitä vähän pienemmäksi. Samoin tämä leikkaus tässä, skaalataan sitä vähän pienemmäksi, vaikka vähän tuon vasemmalle näin, hyvä. Sitten tämä leikkaus täällä, vaikka tollanen asemointi. Tämä, vaikka jotenkin näin, ja sitten tämä viimeinen drone-video, niin heivotaan se jotenkin vaikka noin. Ja katsotaanpas tämä meidän neliöversio nyt sitten. Noin, siellä menee auto hyvää, tuo näyttää hyvältä, ja tämä, ja noin, ja auto menee siellä noin ja ihan hyvältä näyttää mun mielestä. Näin, eli näin nopeasti nyt saatiin toi neliövideo tehtyä. Ja tehdäänpäs vielä samaan syssyyn sitten se 4:5, eli duplicate jommasta kummasta näistä. 4:5 ja 4:5 resoluutio on 1080 kertaa 1350. Näin. Ja sen sequence settings täältä 1350 ja OK ja OK. Hyvä. Avataanpa se tänne auki. Ja nyt täältä oikeastaan skaalaillaan nämä videot taas tähän paremmin niin kuin näkyville. Samoin tuu pikkasen alaspäin ehkä tuota. Tämä klippi. Noin. Ja tämä klippi jotenkin vaikka näin. Ja tämä drone-klippi myöskin täältä vähän skaalalaista noin. Suurin piirtein näin. Ja itse asiassa tuo tekstihomma, niin sen melkein meni kuin vettä vaan tänne 4:5 videoon. Jos minä haluan nytten, niin minä voin sitäkin vielä tässä vaikka ihan miniisti muuttaa fonttia. Jos siis tarvii, mutta tuo näytti jo niin kuin ensisilmäyksellä ihan,
ihan hyvältä tuo tekstikin tossa. Ja nythän me ollaan jo tehty tämä niin kuin 4:5 versio. Se oli oikeastaan siinä. Yksi juttu, mitä näissä videoissa, näissä eri videokuvakoissa joutuu monesti tekemään, niin on myöskin tämmöiset niin kuin kevyet animoinnit näillä niin kuin klipeillä. Elikkä esimerkiksi tätä, nyt mulla on tässä tää pystyvideo auki, niin hyvinkin monesti joudun niin kuin tekemään tällä tavalla, että jos tää kuva vähän tässä liikkuu, tai kuvan tapahtumat liikkuu tässä pystyvideossa, jotenkin menee niin kuin pois paikoiltaan toi kuva tossa, niin mähän voin tehdä tänne, klikkaa nimenomaan tosta videoklipistä, ja sitten menen tänne positioon esimerkiksi, näin. Ja mähän voin tehdä tälle klipille tai tälle leikkaukselle tässä näin tämmösen tosi simppelin animaation. Elikkä nyt mä asemoin tän klipiin tällä hetkellä näin ja sitten katon vähän tätä videota ja vaikka tässä näin, niin mä sitten asemoin tän klipin vaikka noin ja sitten tällä lopussa niin mä asemoin tän klipin vaikka näin. Elikkä monesti joutuu tekemään vähän tämmöstä niinku uudelleen asemointia just varsinkin niinku tässä pystyvideon suhteen. Koska totta kai kun videot useimmiten kuvataan alun perin niinku vaakaan, niin sitten siinä videon sisällä tavallaan asiat mitä siinä tapahtuu, niin tapahtuu vaakasuunnassa. Niin sitten näitä, just näitä pystyvideoita niin joutuu monesti korjailemaan sitä täällä jälkitöissä. Sille että toi niinku ton kuvan tapahtumat pysyis suurin piirtein tossa niinku kuvan keskellä, jos ymmärrät mitä yritän sanoa tässä, mutta alright, no nyt meillä on periaatteessa tehtynä jo tää niinku pystyvideo, neliövideo ja 4:5 video ja jos katsotaan täältä tää versiot kansio auki, niin mulla oli vielä tästä niinku 16:9 videosta, niin oli oma tämmönen kohtaus, koska sitten kun mä näitä videoita lopulta niinku eksporttaan ulos tältä Premierestä, niin mä haluan, että se on tosi helppoa ja mahdollisimman vähien klikkausten päässä se näiden versioiden niinku eksporttaaminen. Koska niitä saattaa joutua eksporttaamaan tosi monta kertaa. Teet näihin niitä pieniä muutoksia ja sitä rataa, niin näitä saattaa joutua eksporttailemaan täältä aika useasti. Niin, se minkä takia mä teen siis tän vielä tän niinku 16:9 kohtauksen, avataanpa se tähän auki, niin on oikeastaan tän niinku tekstin takia. Elikkä koska mä en täällä base-kohtauksessa pidä niinku tota tekstiä ikään kuin päällä, johtuen siitä, että mä en halua sotkea näitä muiden kohtausten niinku näitä loppuja, täällä näin, you know, niin sitten olen todennut helpommaksi sen, että no, minä nyt teen vielä sitten niin kuin tästä 16:9 niin kuin versiosta niin oman kohtauksen, jossa on tämä tekstileijeri täällä. Muutenhan tässä on sitten vaan niin kuin tämä base-kohtaus tuotu tänne kohtaukseen sisälle. Täällähän ei tarvitse pilkkoa tätä niin kuin kohtausta enää noihin tämmöisiin osiin, koska tämä on tosiaan tämä vaakavideo, niin jos tämä base-kohtaus on täällä kunnossa, niin eihän mun tarvi sitten niinku täällä enää sitten niinku koskea tohon niinku leikkaukseen tai asemoida näitä klippejä täällä jotenkin uudestaan. No niin, nyt aletaan olla niinku loppusuoralla tässä, eli nyt ollaan niinku tehty tämmönen tavallaan aika isokin työ tähän nyt, että saadaan nämä niinku versioinnit tästä videosta. Eli ollaan luotu nämä kohtaukset ja ollaan nimetty ne kohtaukset ja ollaan tuotu nämä leikkaukset tänne ja ollaan asemoitu ja skaalailtu klippejä ja ollaan tehty tekstit näihin erikseen ja bla bla bla. Mutta nyt se yksi ja ainoa iso huojentava tekijä ainakin mulle, että minkä takia mä teen juurikin näin nämä versiot, niin oli nimenomaan se, että jos nyt asiakas tulee mulle ja sanoo, että hän haluakin vaihtaa tuolta jonkun klipiin näistä kaikista videoista. Niin minua ainakin niinku huojentaa se tieto, että minun ei tarvitse käydä tekemässä kun se muutos tänne niinku yhteen kohtaukseen, yhteen paikkaan. Eli tänne
base-kohtaukseen. Täältä vaikka vaihe jonkun klipiin tai muutan sen klipin värejä, niin se pieni päivitys päivittyy automaattisesti näihin kaikkiin kohtauksiin kerralla. Mikä pitkässä juoksussa, jos näitä versioita täytyy tehdä tosi monia, tosi paljon, niin se säästää ainakin itseltäni, on säästänyt aika paljon työaikaa tässä viimeisen parin vuoden aikana. Ja toivottavasti myös sulta. Jeesbox, hei! Tämän videon jutut alkaa olemaan oikeastaan tässä. Toivottavasti oot oppinut jotakin uutta. Kiitos tosi paljon katsomisesta, jos oot tänne asti tätä videota kattonut. Ja muista käydä lukemassa mun blogia. Sieltä löytyy videojuttuihin liittyen paljonkin artikkeleita. Ja kato ihmeessä myös muita tutoriaaleja esimerkiksi täältä mun YouTube-kanavalta. Mut joo, kiitos vielä. Metsi on Johe ja palataanpa asialle seuraavan videon merkeissä. Skadam!